Eikö niin? Niin jaa, 60 tippuu. Niin sekin tippuu. Eli, toikin tippuu. Eli se Ratsulio D60 käydä ihan mukavasti. Kannattaa aina katsoa, että vaikka ei välttämättä sehän voittaisikaan materiaalia, niin siinä jos saat oman suunnitelman eteenpäin, niin se voi olla ihan tarpeeksi hyvä syy tehdä vaihtokaupat, että ei se tarvitse aina voittaa suoraan. Okei, no sä otit vähän peruutusvaihteen päälle, ei se pilaa mitään. Joo. No toi on hyvä silleen, että sä saisit tuota omaa peliä. Ja sit ottaa C6. Niin, sä voit sitäkin sanoa. Tää peli poista. Niin tää oli nyt tää. Nyt se tuli toho. Sitten tuli se C6. Mietin tässä, että onko se huono, että olisiko F5 ennen. Päkstomatti. No hei, sillä on asema, että no häviä sotilaita. Niin, sekin niin häviä loppuja, mutta silti voisi olla. Hei, tämmönenkin voisi olla, että sä huitasit noin. No, koska no, jos menis lukkoon, niin se voisi olla sulle niin kuin aika mukava tilanne. Ja sitten jos tänne tulee lyönti, niin nyt tää ratsu itse asiassa painostaa. Nyt sä lyöt ratsulla. Ja nyt tota... Niin. No, nyt tässä on se juttu, että jos valkea keksi mitään nopeita, niin sit sä voit laittaa tän tänne, niin tässä on tämmönen, tää on niinku pultattu kiinni, että tää ei oikein saa tästä auki, koska ratsus on ihan tosi kätevästi. Tämä, täällä ei ole enää vyöryä, nyt tää suunta helposti kääntyy. Mutta valkea ei tietenkään tarvitse pelata huonosti, eli tota, tässä kohtaa pitää keksiä joku hyvä siirto. Eikö se ole valkean siirto? Ei, sä pelasit tota... Torni C1 tuli. Niin, okay. Sä pelasit C6, mutta C5 on sen takia niin kuin ainakin uhkaavampi siirto, että sä uhkaat suoraan lyödä tämän pois. Ja nyt jos tämän suojaa tällä tavalla, niin miten suotetaan sotilas? Musta voittaa sotilaan. Niin se lyö sinne ja niin. Nyt se ratso onkin yllättävän hyvin. Ja tätähän valkea tietenkin pitää varoa. No, mitä sillä on sitten konsteja tähän, niin se voi joko lyödä tonne, joka näytti, että se ei oikein toimi. Koska nyt pitäisi lyö tänne ja sinne, niin tätä ei ehdi edes uhkaamaan ja yrittää vyöryttää, kun torni lyö tänne. Vähän ehkä tuuriakin, että mustalla toimii näin niin hyvin, mutta että... Tai sitten jopa valkeen huono siinä, että minkä tai torni se ei ole ehkä toi. Niin, jos tää on, mutta katsotaan vielä. Tässä on nimittäin tää vaihtoehto, että lyödään tänne, koska nyt täällä on vähän tukikohta, jos se lyödään sotilaalla, niin tässä voi olla tällaisia hyviä väliä. Niin, mutta siis keskusta-asemahan menee täysin tässä. No. Niin, mutta kun tämä muuttuu tämä asema erilaiseksi, eli jos tästä, niin tässä voi joku upseeri jäädä nyt roikkumaan. Katsotaan, tällä on nyt aika huonosti ruutu. Joo, semmoinen aakasin. No, siis tuokin roikkuu tuolla. Mun mielestä tää, jos tää lyönti ei toimi, niin sitten tää menee helposti kiinni, jos se ei toimi. Katsotaan, jos toimii. Tuommoinenkin tulee sitten ratsuväistä. Jos se lyö, aina se lyö daami sakilla. Niin se lyö daami, lyö sakilla sen tosiaan. No. Niin sitten se ratsu peruuttaa. Nyt tämä meni ehkä tiedä. Koska tämä ratsu typpää tänne, sitten tulee tämä ja toi. Tai siis se ehkä menee heti tuonne mieleen. Katsotaan, tässä voi olla, että tätä ratsua pitäisi siirtää ja sitten voitetaan tuo aaku tuonne. Sitten tämä voi vielä onnistua. No se aaku tänne on suissa kyllä. Niin ei se nyt ole. No ei ole. Mutta... Jos se onko tää liian hurjaa, että sit ideana, että pitäisi tähän? No, siis nyt se on sotilaalla, niin... Ai niin sit muuten, se suojaa. Muuten toimisi. Niin, joo, muuten toimisi. Joo, se tulee lisää suojaa. Joo, niin, joo. Siinä menee se... Jos se peruuttaa nyt tänne, niin se... No, sit tää peruuttaa tonne. Ja sit on vaikea. Nää on kaikki täällä perärivillä. Nyt on sotilas vähemmän. On nyt uhrattu sotilas. Ei saatu mitään siitä, eli tässä pitää kyllä olla niinku ihan tarkkana, ettei ihan mitä tahansa
missä se oli se yksi? Tuossa ostaisi, joo. Mutta että eihän tämä pakko mennä tässä järjestyksessä. Tuolla ratsulla ei ole nimittäin pysyvää paikkaa, joten voidaan lähteä ajamaan sitä karkuun tuosta. Tässä on, ei tarvitse mitenkään. Nyt jos ratsu pääsee tonne, niin sitten voi tulla. Nyt tämä voi olla parempi. Eiku hetkinen, voiko tämä nyt olla? Aina sitten se lyö tonne. Joo, mä latan noin. Joo, sitten näin. Peruuttaa, että tämä jäisi tuonne vaaroihin, niin ei sallita vaihtoa. Nyt on vaarana, että tämä vaan peruuttaa ja sitten lyödään tuo pois. Lähetti H6 olisi yksi idea, että se tulee tätä kiusaa. Sitten sinne. Mitä? Eiku A-pitten. Se pääsee nyt pois. Mut sit tää, mitäs tää nyt tekee? Ei ainakaan heti pääse sitä pois, mutta että... Mut tässä on just tämmönen asetelma, että tässä on tilaetu ja tää on vaikea käyttää hyvin ja nyt voitti vielä sotilaankin. Vaikka tää menis takas, niin helposti tuo vielä putoo ja tota... Ja sit niinku kaikenlaista uhkausta. Olla. Toikin roikkuu. Tää ratsu suojattu on siis. Mitä näin? Ei, se on musta kun on katsun B7. Joo. Katsun B7 on uhkaa sotilasta. Joo, uhkaa toikin uhkaa sotilasta. Tää olisi ehkä parempi sen takia, ettei laiteta ratsua niinku passiiviseksi turhaan. Et se on täällä, että se ottaa aika hyvin ruutuja. Se voi tulla tänne. Ja tää ottaa ihan samalla tavalla tätä kuin täällä on tää paljastusuhkaus. Joo. Tää ei ole ainakaan hyvä ruutu nyt tuossa peruuttelussa, mutta se nyt ei ollut se ihan pääpointti, vaan se, että tota... Mikä se ruutu peruuttelu? Sitten mä sitten aivan. Tässä on tota... Että valkeen kannattaa kyllä niin kuin tässä katsoa tarkasti, miten se sitten jatkaa. Mutta mun mielestä tota pitää nyt hyödyntää, että jos mietitte vaikka sillä, että asemassa on joku nappula oudolla tavalla, että se ei yleensä mene sinne, niin mietitte keinoja, miten sitä hyödynnetään. Eli tästä esimerkiksi tämän ajaminen tuonne nurkkaan yksi, mutta jos tämä nyt estää sen, niin sitten pitää pelata jotain tarkempaa. Onko tämä muuten tässä? Eikö se ole tossa? Joo, on se siinä. Siitä ai niin, kun se meni tuota tossa jatkossa tuonne. Okei. Okay. C5 olisi kyllä hauska pelata, mutta se ei oikein. Se ei oikein toimi. C5. No tota, mun mielestä siinä jää tuo C5-ruutu vähän huono. Että... Ja tää jää heikoksi. Niin sulla on tämmönen idea, että sä voisit vaikka luuttaa nudaan. Tuossa olisi tuo. Et nyt torkkuu tämä. Vartta se tarvitsee. Niin joo. Tää. Tää tääkin aukihan niin, mutta tota... Tohon me tuotaan vaan. Niin, se saattaa kyllä päästä eteenpäin. Mulla on tässä se idea, että tää ratsu voisi päästä vielä tonnekin, että saadaan kuningatar ensin peliin, mutta että onko tää torni B8 sitten mahdollinen? Voi siin olla. Niin. Tässä varmaan on riittävästi kuitenkin mustalla tilaa, että se pääsee. Mistä on? Se oli D8. Sitä varmaan tulee eteenpäin. Nyt on helposti menee kyllä pieleen, jos tämmöinen asema tulee. Niin, ja tästäkin kiinnitytään se hetkessä pois. Joo. Eihän se roiku. Niin. Me saati tätäkin voisi ehkä uhata. Tää on meidän kuusi. Sitten tuonne. Niin, se uhkaa jopa tuolta. Niin, no siihen on vielä kaksi uhkaa. Mutta tämmösiä kaikki juttuja tässä on.
Mutta hei, tämä ei oikein edelleenkään ole varmaan se, mikä on paras systeemi. Että, tässä on näin. Ja tämä ei tietenkään ihan pakollista varmaan. Missä se yksi sopimus on? Se oli silloin jo. No siis C5 on semmoinen, olihan se sittenkin tuossa C-kasissa. Koska muutenhan tämä siirto olisi ollut ihan hyvä. Tai sitten että A3 lausu. Mutta tämä tordi C1 on ehkä semmoinen, että tässä olisi pitänyt pelata niin kuin hyvin tarkasti. Joo, A3 nyt heti. Niin, tai A4. Miksi ei? Koska siis tätähän halutaan jäädä taaksepäin. Ja jos tulee C5, niin no nekin voi tehdä. Mutta tästä saadaan ainakin aika paljon parempi versio, kun pelataan nyt tämä. Se joutuu sinne. Sitten tuolla on ruutu, ehkä sinne voitaisiin lähteä viemään tätä. Mutta ei ole kiirettäkään. Paitsi tuota kautta. Niin, sillä on kyllä tonne ihan hyvä paikka. Joo. Eli kyllähän tässä silloin, on tietysti... Silloin kun oli tossa, niin mä pelkäsin sitä, että pääsee ajamaan tuonne. Ei, mutta joo, mutta nyt tässä on P5-idea. Jos tämä ratsu on täällä nurkassa, niin tämähän on paljon parempi versio tuosta äskeisestä. Eli pelattaisiin näin. Ja näin, ja sitten jos näin, niin näin. Niin nythän täällä on valmiiksi kaikenlaista ohjelmaa. Missä torni on? Se on täällä. Ja nyt voitaisiin jatkaa vaan matkaa. Joo. Joo. Laitetaan sinne vaikka tuo. Vai otetaan se vähän rauhallisemmin. Laitetaan ensin ratsu tähän, että se sitä on. Mutta tässä loppujen lopuksi käy, että tästä tulee aika paljon huonompi kuin tästä, kun tän saa suojattua. Joo, no siitä ei välitetä, mennään vaan näin. No. Nyt pitää vähän välittää, kun tuo on tuolla. Itse asiassa täälläkin on haarukka. Ehkä laitetaan ratsuaan tänne. Tässä on yksikin idea semmoinen, että jos tota ei saakaan korotettua, niin voidaan laittaa se tuonne ansaan. Että laitetaan tuon ratsuaan tänne. Sitä ei voi ottaa, kun tuossa on haarukka. Tässä on nyt, sekin voitaisiin olla ratsulla sitten, se uhkaa kuningatar.